koko ajan aktiivisesti täällä toisella puolella. Vasemmalla hakee Lekkerimäki tässä lähimpänä kameraa numero 23. Hakee hyvin koko ajan tuota linjaa. Tässä sitten ei paljon linjoja tarvita. Sieltä lähettää kiekon Axel Sandin Pellikkaan ja tämä kiekko ohjataan maalin edestä sisään. Skandinavium räjähtää ensimmäistä kertaa tässä turnauksessa. Joukkueiden ylivoimat, ensimmäiset sellaiset on nähty. Latvia jauhoi aivan tuloksetta ja tehottoman oloisesti 5 minuuttia. Ruotsi ei tarvitse tässä kuin 50 sekuntia, kun kiekko on ensimmäistä kertaa maalissa ja se tulee tässä. Alueelle tulo, se vaikuttaa melko helpolta. Otto Stenberg tuo kiekon alueelle toi ja sen jälkeen Bysted ampuu ja tässä ei nyt kyllä hetkeen tiennyt Rolovs missä kiekko on. Se ei hänen onnekseen kuitenkaan maalissa sentään ole. Unger Sörum antaa siihen viereen ja nyt peli on 2-0. Aika helppo puolenvaihto. Ja sieltä lähtee Filip Bystedin laukaus. Ruotsi 2 maalia 3 ylivoimasta. Katsotaan syntyykö sitten tästä. Kenties lisää syntyy ja siinä ei hirvittävän kauan mene. 8 sekuntia kuluu tämä ylivoima, kun Ruotsi menee 3-0 johtoon. Rolovs on yllätetty ja se on nimenomaan äsken rikottu Lekkerimäki vielä, joka kiekon pömpeliin laittaa. Sä tiedät tässä tapauksessa, kun sä tuut tuolta jäähyaitiosta pois, niin toi on kuule niin pitkä matka mennä tuonne vaihtoaitioon ton jäähyn jälkeen. Born. Se tuli mailasta, mailalla löi mailaa. Sitten sitä rangaistusta ei koskaan laiteta täytäntöön, kun siellä vähän pomputtaa nyt Rolovs kiekkoa ja näin tämä peli on jo 4-0 ja maalin tekijänä Felix Unge Sörum. Se oli nopea heitto tonne maaliin eteen ja ei pystynyt veskari kontrolloimaan kiekkoa ja sitten tuli ilmanen irtokiekko vapaalle miehelle, niin se pääsee lapioimaan sen sisään. Tästä tulee hyvin, käy tuolla viivalla kun pannaan. Nopea haku Bystedille sinne ristikulmaan, sinisen kulmaan. Koko aika Ruotsilla niin lentävät vaihdot pyörii tuolla taustalla koko ajan. Stenberg pelaa kiekon viivaan ja Theo Lindstein ampuu. Lindsteinin laukaus nähdäkseni menee suoraan maaliin. James Rolovs nähtävästi ei näe tuota kiekkoa, nimittäin muuten näytti tänne vähän helpolta. Rolovs itsekin vähän pohtii siinä syntyjä syviä. Kyllä se Unger Sörum siellä tuulettaa. Joo, ja kyllä se näyttäisi, että se ohjaa sen. Tässä se nähdään ja yleensä siellä jonon kärjessä on nimenomaan mies, joka maalin tekee. Kyllä se siitä vähän suuntaa muuttaa. Latvia purkaa keskialueelle, se on lyhytaikainen riemu. Lindstein hyvä syöttö ja peli on 6-0. Lekkerimäki ampuu ja Rolovs on ohitettu 6. kerran. Tää on vaikea tuo laukaus estää, minkä tää nykynuoriset painaa, että ne vetää sitä itteensä päin pikkasen ihan lähelle roppaa ja sitten se lähtee siitä.